No niin, morjesta vaan kaikille Mummonkammarin katselijoille. Täällä on nyt tällä kertaa vähän muutoksia alkuperäiseen suunnitelmaan. Tänään piti tehdä SPVstä video, mutta taulun lukemien takia niin nyt on eränpojat täällä. Eli peli päättyi 10-0 ja eilen tuli turpaa Hakilta, niin miten tässä näin pääsi käymään? No eilen ei tehty paikoista maalle. Meillä oli paikkoisia kolmannen eräs ratkoa se peli, mutta ei tehty ja sitten kaveri pääsi kerran läpi ja sehän soi heti ekan kerran. Niin mutta tänään sitten taas kaikki onnistui, että hyvä näin. Oliko siinä sitten käyty ennen peliä jonkunnäköistä punaista nappia painamassa tai jotain muuta, että tänään tulos oli tällainen? Ei oltu. Ei se surkea peli sinänsä, vaikka eilen hävittiinkin, niin ei se ihan surkein peli ollut, mutta vähän käytiin perusjuttuja vaan käytiin läpi ja tänään ne perusjutut onnistui ja tulos näkyy tuolla taululla. Dingollekin vaihteeksi nollapeli. Legendaarinen kysymys, miltä nyt tuntuu? No ihan jees peli. Ei välttämättä ihan hulluja tilanteita tullut. Sillä tavalla selvisi ihan helpolla. Historia ensimmäinen erässä, että taittaa olla, jos en ihan väärin muistat. Ihan jees, että tällä tavalla kävi. Peli päättyi tosiaan 10-0. Oliko SPV tosiaan näin huono vai olitteko te vaan niin hyviä? Kyllä aika hyvällä prosentilla laitettiin sisään. Että ehkä se oli lähinnä sitä, että mitä muistelee tässä, että Helenius täräytti ihan ristikkoa ja mitä muita paikkoja, miten hyviä vetoja. Että kyllä se taisi olla tänään vaan sitä, että jätkät oli aika onnistuneessa tilassa. Tosiaan nyt olisi sitten seuraavaksi tarjolla maajoukkuetaukoa, johon Dingo lähtee sinne pomppimaan, mutta miten Pasi ajatteli kuluttaa maajoukkuetauon? Mä ajattelin kuluttaa sen silleen, että me muutetaan taas vaihteeksi, niin keskiviikko aletaan kantaa kamaa, että sillä lailla se menee. Selvä, kiitoksia.